1 13.004 ja rata 2 13.346. Seuraavana vuorossa pari ahdettua mörköä. Janne Torvinen radalla 1 ja Jussi Juhala radalla 2. Ja tää 34 on näitten ääniensä kanssa, se on suoraan helvetistä tullut se auto. Jumalauta, mikä soundit. Kunnon Mad Max meininki. Kokkolaan asti. Kuunnellaan, että jollain popcornikone päällä. Ja voitto radalle numero 2, 11.525, 201 kilometriä tunnissa. Ja rata 1.